Niin, tästä Jamikun parin häkkiradiosta. Me ollaan täällä Espoon kehällä. Mulla on Mikael Pulk-Silander tässä vieressä. Päivää. Hei, aloitetaan tämmönen haastattelu. Ihan helppo kysymys. Kerro vähän itsestäsi. Kuka sä oikein olet? Joo, mä oon Mikael Silander. Se tuli jo selville heti aluksi. 27 vuotta asun Espoossa. Ja aika urheilullinen tausta on. Pienestä pitää ennen ensimmäistä luokkaa jo aloittanut tommosen aktiivisen urheilun. Selvästä, lyhyesti. Onko sä Espoon poikia? Joo, Espoossa on syntynyt ja siellä on asunut ikäni. Onko sulla ollut minkälaista taustaa, että puhuit tuossa, että sä oot jo nuorena jäällä aloittanut, niin mitä lajia sä harrastat? Jääkiekon mä aloitin 6-vuotiaana ja jalkapallon siinä 8-9-vuotiaana. Niillä meni aika pitkälle tuonne niin parikymppiseen asti. Oliko sitä? Minkälainen nuori, urheilullinen nuori vai? Aika joo, tosi voisi sanoa, että urheilullinen nuori. Mitäs sitten, missä vaiheessa kamppailulajit tuli sun elämään? No varmaan niinku koko lapsuuden on tykännyt seurata niinku kaikennäköisiä action-leffoja niinku muutkin ihmiset. Mutta sitten ehkä semmonen viimeinen kova polte, kun jääkiekko ja jalkapallo loppui, niin jos 2005 niin armeijassa niin syttyi semmoinen halu harrastaa niinku kovempaa. Ja silloin se niinku periaatteessa siitä sitten pari vuotta keräili itteeni ja silloin tällä jumppaili ja sitten armeijan jälkeen niin tosissaan aloin jumppailla tuossa niinku kunnolla. Oliko heti kehähait vai kävitkö tästä? Joo, itse asiassa kehähailla aloitin. Mitäs tulee, jos pitäisi kysyä urheilusarjaa, niin kuka olisi semmoinen sun esikuva? No, tosi vaikea kyllä sanoa esikuvaa. Niin kuin rehellisesti, että ne on aika semmosia ei ole semmoista yhtään esikuvaa, että on monta urheilijaa, ketä mä kunnioitan tosi paljon, mutta ei ole semmoista niinku esikuvaa, että ei ole semmoista, ketä sä haluaisit olla. No ei ole oikein sellaista, kun mä haluaisin olla. Ei Van Damme. No ei, pyri olemaan oma itteni ja tälleen näin, mutta semmoinen suuri kunnioitus löytyy monia huippu-urheilijoita kohtaan siihen, mitä mä oon tehnyt elämänsä aikana. Paljon ne on uhrannut hikeä ja verta siihen touhuun, niin se on niinku uskomaton. Toi on hyvä aasinsilta. Mitäs itellä, ootko sä luonnostas niinku atleettina vai joudutko sä oikeesti niinku tosi paljon puskemaan salilla, että tulee tuloksia? No, semmonen, että moni on sanonut, että on kyllä silleen, että jos kävelee punttiksi ohi, niin lihakset kasvaa tyylillä sellainen henkilö, että kyllä mä totta kai joudun tosi paljon tekemään duunia ja varsinkin kun ei niinku ihan siinä vaippaa ja sitten on aloitettu kamppailu-urheiluun, niin on silleen niinku paljon otettava kiinni asioista. Ja kyllä mä pidän itteni kumminkin aika urheilullisena ihmisenä siihen, että opin nopeasti asioita ja sisäistämään, jos sen kuunnella, niin siitä se tulee sitten. No mites muistatko mikä oli sun ensikosketus nimenomaan vapaa-ottelu? Katsotko jonkin kenties UFC, VHS, kasetin tai jotain? Muistatko ollakaan? Taisi olla tuot netistä katsottu niitä vanhempia UFC:tä. Reilusti ennen pari vuotta ennen kumminkin, kun Tuffi ykkössiisoni alkanut, sai semmosen ensimmäisen kosketuksen. Miten seuraatko nykyään aktiivisesti UFC:tä ja Bellatoria? No mä seuraan niitä otteluiltoja aika aktiivisesti, että niin Bellatorin kuin UFC:nkin. Että joo, mutta en ole nyt vähän aikaa seurannut enää sitä Tuffia. Se on jäänyt vähemmän. No sehän on se laatu vähän. No joo, se on vähän, että sä aloitit elämät korvaa se hyvin. No mites sä ajattelet Kärpäs-sarjassa, ja sut on nyt rankattu Suomessa ykköseksi tässä sarjassa, niin mites seuraatko sä sitten, miten maailmalla nämä Kärpäs-sarjan jannut vetelee? No, totta kai seuraan, että kyllä se on aina silleen mielenkiintoista nähdä vähän, että miten itse sijoittuu sinne ja sitten vähän, että ketä vastaa otellut, että miten ne sijoittuu ja sitten tuossa on muutamia mielenkiintoisia nimiä, ketä on niinku seurannut otteluita ja niitä tyylejä ja tykkään niitä tavasta otella, niin niitä mä seuraan edelleen näin. En nyt kaikki nimiä muista ulkoa, ketä maailmassa on Kärpäs-sarjassa, mutta kyllä mä niinku silleen naamat tunnistan ja osaan niinku yhdistää niitä ja tälleen. Miltä susta tuntui se, että sut oli rankattu Suomessa ykköseksi? No totta kai se on iso kunnioitus ja joku ainakin osaa arvostaa sitä työtä, mitä on tehty. Et silleen, kyllä se on hieno homma. Miten sä Suomessa näkisit muuten niin tämän Kärpäs-sarjan vapauttelu yleensäkin tason? Onko sun mielestä niin yläsuunteisesti menoa vai ennen? No joo, Kärpäs-sarjassa meillähän ei hirveesti oo ottelijoita. Että Oulussa on kaksi kaveria, se onko se Harri Määttä ja Tiilikka Heikki. Tiilikalla on nyt jotain loukkaantumisia ollut, se ei oo otellut vähän aikaa. Mutta se Määttä tekee kovaa nousua sieltä, kaksi matsia voittanut. Että Kärpäs-sarjassa on tosi vähän Suomessa. Sitten noita 61.2 kavereita on vähän enemmän ja siellä onkin taso sit tosi kova taas niin ihan Euroopan mittapuussakin.
Ja sä meinaat, että suomalaiset vois olla niinku, tai suomalaiset oikeesti pärjää tuolla maailmalla, että meillä on niinku annettavaa sinne. Pärjää ehdottomasti, siis kyllä me niinku taitotasolta ollaan ihan samaa luokkaa kuin muutkin, että ellei jopa meinaat osittain parempia. Mikäkään siis sit on, mitä sä oot ajatella, että suomalaiset ei kuitenkaan, meitä ei hirveesti nähdä tuolla, no okei, tässä Pohjoismaissa joo, mutta ei niinku tuolla Pohjois-Amerikassa ei niin hirveesti. Kyllä mä veikkaan, että ei olla vaan niinku ihan hirveä, ettei ollut tarpeeksi mediaseksikkäitä. Ollaan niinku aika vähän niinku ulkopuolella maantieteellisesti ja sitten meillä on tosi vähän asukkaita, jotka seuraa lajia. Ne ei olla silleen niinku siinä median keskipisteessä tää lajia Suomessa. Ja nyt totta kai on kasvava laji ja koko ajan saanut enemmän ja enemmän näkyvyyttä, niin kyllä se sieltä niinku pikkuhiljaa rupeaa tulee kansantietoisuuteen tää laji ja sitä kautta voi niinku hyvin nosteet tulla kuurelle. Niin, se on tosi tärkeä, että Anton on tuolla UFC:ssä. On. Todellakin edustaa meitä kaikki siellä. No tuossa nyt äsken puhuttiin tuosta UFC:stä ja sitten kärpäsuorista. Meillä on nyt tämä turnausjuuri tässä vähän aikaa. Sitten mistä Dimitrius Johnson voitti itselleen lyö. Joo. Seurasitko tuota turnausta mielenkiinnolla? Joo, siinähän on, olikohan siinä nyt 4 ottelijaa, kenen keskessä käytiin se niin sanotusti flyweight-turnaus siellä. Ja kyllä mä totta kai seurasin, miten kävi. Ja kyllä se niinku paras voitti. Kyllä se niin vaan menee yleensä, että turhaan sinne selitellä. Tuosta noin UFC:stä, niin jos nyt mietitään näitä historiaa ja nykyaikaa, niin mitä mieltä sä oot näistä sääntömuutoksista? Että jos sä saisit valita, niin ottaisit sä ite näillä nykyisillä UFC-säännöillä, eli kynäpäät matossa ei maassa polvia eikä botkoja, vai sitten näillä vanhan kunnon pride-säännöillä. Mitäs sulla on, minkälainen mieli näissä on? Kyllä no nykyiset kansainväliset säännöt on hyvät. Että ei niissä. Se on vähän turhaa ne soccer-kikit ihan matossa. Että. Mut sit taas, et, mitä niihin kyynärpäälyönteihin ja polvitekniikoihin tulee, niin kyllä ihan yhtä lailla mun mielestä voisi lyödä kello 12 kello 6 kyynärpää, kun ne saat lyödä sieltä altakin kello 12 kello 6. Ja sitten polvipäähän, jos on 3 tukipistettä matossa, niin se on vähän semmoista kalastelua, että sillä niinku pakoillaan sitä ottelua omalla tavallaan. Että. Se on vähän semmoinen kyseenalainen juttu, mihin voisi puuttua, että saisi vetää niitä polvia päähän, vaikka on se käsi. Että sanotaan siitä toivoa. Silleen, että se on vähän tyhmää, että on niinku kaksi jalkaa ja sitä kättä pilkitään siellä, ettei pääse antaa sitä polvea. Niin siihen voisi tehdä jonkun sääntömuutoksen. Se olisi varmasti myös niinku painijoita vastaan hyvä ase. No esimerkiksi joo. Ja nyt tuntuu tästä, että UFC on painisen, jolla hallitaan näitä matseja. Niin mitä mieltä sä olet tästä? Niinku paini on se ykkösase, mikä tuntuu ainakin näillä yhdysvaltalaisilla ottelijoilla olevan. No, siis se on tällä hetkellä joo, ja se varmaan juontaa myös siihen, että painin puolelta on nyt tullut tosi paljon ottelijoita. Se massa on niin suuri, mitä siellä painitaustaisia kavereita on nyt noussut eri organisaatioihin. Myös sen takia niin se on esillä ja on niinku tullut edustettuna vahvasti eri ottelijoille, mutta kyllähän siellä niinku monipuolisuudella sielläkin pärjää. Että katsoo noita Höyhensarjan Jose Aldoa, niin eihän silläkään niinku mikään kova painitausta ole, mutta ei sitä kovat jenkkipaineetkaan saa nurin. No joo. Et kyllä se niinku monipuolisuus ja vahvuus on se, millä siellä mennään. Ja sitten muutama hyvä ominaisuus niin tekee ne voitot sille. No mutta mitä mieltä sä oot siitä, että amerikkalaisena tämä paino on ihan täällä koulussa asti jo. Joo. Millä me suomalaiset ja eurooppalaiset pystytään sitten tätä vastaan niin kuin kamppailemaan, kun meillä kuitenkin se paini ei välttämättä ole ehkä niin iso osa, jos ei sitä itse lähde oikein niin kuin hakemaan. Niin millä sä näkisit, että millä me suomalaiset ja eurooppalaiset pystytään sitä painin välistä niin tasoeroa? Niin kuin rottiin. Niin. No, tässä on vaikea lähteä mitään koulujärjestelmiä muuttaa, että sieltähän se tulisi ne jutut. Mutta varmaan siitä, niin ne ketkä sitten tosissaan niin kamppalajista tykkää ja aika on niitä vielä pidempään, niin se pitää vaan aloittaa tarpeeksi aikaisin. Että onhan Suomessa kumminkin hyvät juniorit. Tai niin harrastusmahdollisuudet lapsille ja junioreille, että kyllä sieltä kun tarpeeksi kauan vaan treenaa ja tekee hommia, niin kyllä se tulee, ettei se koulupaini sitä välttämättä kata. Onko sä itse jotenkin sun treenaamista niin kuin juurikin tätä asiaa silmällä pitää niin hienoa miettinyt, että varmasti haluaa lähteä tuonne maailmalle, niin kuitenkin se paini siellä voi tulla vastaan, niin treenaatko sitten just sitä varten jotenkin? Joo, kyllä mä nyt tässä niin kuin vapaaottelu-härpysten ohella, niin käyn ihan vapaapainiharjoituksissa ja painin sitä perinteisiä painelajeja. No tuosta itse asiassa tulikin seuraava kysymys, että sä osallistut tänä vuonna vapaapainia ja kisoihin, niin mites No siis hyvin meni mun mielestä. Tämä menestys ei nyt tullut tällä kertaa, mutta siis tavoite oli saada 1 piste kisoista, niin mähän sain heti ekast matsis erän voiton ja sitten toka erä hävisin, vaikka olin paljon aloitteellisempi. Ja kolmas erä päättyi tasaan ja sitten klintsitilanteesta kävi mitä kävi.
mutta häviö tuli ekasta matsista, mutta tosi tyytyväinen siihen, että pääsi sinne asti ja pääsi kisäille ja sai täysimittaisen matsin ja kokemusta sieltäkin. Ja meinaan tossa uudestaankin totta kai osallistua niihin jatkossakin, aina kun vaan aikataulut sallii. Mitäs mieltä sä oot tästä nyt, että paine jotain tikkuttaa olympialaista? Sehän on kuitenkin yksi niitä perustavia lajeja, että ei ilmeisesti ole tarpeeksi mediaseksikästä tai jotain. Mikä sun henkilökohtainen mielipide tästä asiasta? Hyvin pettynyt. Pitäisikö sitten pystyä sun mielestä painin korvaamaan ehkä vapaattelua tai jollain muuttuneisella? Mun mielestä niin kuin vähän tyhmä keksi polkupyörää uudestaan sinne. Et se on niin, niin perinteikäs laji, ettei sitä tarvitse mennä mitään uutta kamppailua ja laittaa tilalle. Vapaattelu voi pysyä tässä muodossa, missä se on, ja paini siellä, minne se kuuluu. Eli me olympialaisia olympialaisia. Samaa mun mielipide. No, nyt kysytään muutama kysymys tästä sun vapaattelu-urasta. Mitkä sun henkilökohtaiset tavoitteet on tänne? Mitä sä haluaisit saavuttaa? Tai mihin sä tähtäät? No, sanotaan, tällä hetkellä mun tavoite on se, että pääsis jonain päivänä ottelemaan esimerkiksi UFC-kirjoille tai Bellatorin-kirjoille sinne niin, ja pysyä siellä ja voittaa ottelut siellä. Ja tehdä siitä, miten niinku mistä nauttii ja täys ammattilaisena. Ja olisi niinku semmonen tänne kyllä tavoite. Mitä siinä on, kun suomalaista tuntuu jotenkin niin vaikea pääsemään tonne UFC:hen? Tiedätkö sä yhtään, mikä sun mielipide siitä, että me ei niin vähän on nähty siellä? No, me vähän jo alustavasti käytiinkin sitä siinä. Tää on vähän syrjässä ollaan, että siitä se varmaan johtuu. Ei tuoda tarpeeksi katsojia lajille vielä. No, mitä mieltä sä oot siitä, että nykyään niin kun useat ottelijat on ottanut sitten tämmösen, niin kun, että he luovat semmosen roolin sen, millä he myy itseään, niin onko sä valmis tekemään tämmöstä sen maineen ja kunnian eteen, että sä luot jonkun niin kun hahmon, että sä oot pahistaa jotain muuta ja myyt itseäsi niillä haastatteluilla muilla? No, jos se siitä olisi kiinni, niin olisin valmis. Tuskin se ihan aina siitäkään on kiinni. Että kyllä mä niinku niillä omana ittenäni ja niin poispäin. Ja kyllä mun mielestä oikea tie on mennä menestykseen on se, että sä voitat otteluita. Että ei se, että sä pidät jotain ihme showta päällä, niin ei välttämättä se. Toki se myy sitä lisää, mutta se oikea tie on se, että sä voitat ja ansaitset paikkassa ja niinku ottelemalla. Suomessahan tämä vapauttelu on nyt tuossa räjähtämässä. Pystytkö sä elättämään itsestä tällä lailla? Eihän tällä ihan täysin pysty elättämään. Opiskelen samaan aikaan, mutta kyllä niinku toimeen tulee vapauttelulle ja opiskelukseen. Nyt sinun ei käydä niinku duunissa periaatteessa tämän lisäksi. No ei, tässä on nyt oikein aikaakaan jäänyt. Siihen se jäi. Varmaan kävisi, jos olisi aikaa. No, mites mainitsit tuosta, että sulla on aika korkea. Miten sä balansoit niinku urheilun ja sitten myös sen sun oman elämän? Joutuiko paljon niinku uhraamaan sen edestä, että sä pystyt olemaan täyspäiväinen urheilija? Ja... No, sanotaan näin, että suurimmat uhraukset tulee varmaan sen viikonlopun viihdepuolelle. Ne jää aika harvakselle tässä vuodessakin, mutta kyllä mä silleen suunnittelen, että illat on aika pitkälti aina vapaita ja pystyis viettää sitä kavereiden kanssa aikaa. Sä pystyt elämään periaatteessa ihan normaaliin? Pystyn ihan normaaliin elämään. Ei se niinku sieltä arki-illoista mistään. No, ne viikonlopun juhlimista, mitkä on jäänyt vetä. No, sitten tämmönen vähän ikävämpi kysymys, että tuossa taannoin sä kävit tuolla Venäjällä ottelemassa ja siellä sitten tuli tää sun ensimmäinen tappio. Ja mitäs, kerro vähän ottelusta, mikä meni sitten pieleen? Varmaan suurin asia, mikä siinä meni sitten pieleen, oli se, että kun mä hirveästi en niin kuin ota ylimääräisiä paineita enkä stressaa otteluita. Että se on, mä lähden aika silleen rennoin mieli ja tekee parhaani aina. Mä olin varmaan vaan niin kuin liian rentona. En ollut tarpeeksi hereillä siinä ottelussa alussa varsinkaan. Ja vähän niin kuin semmoinen turha odottelu ja sekoilu siellä, niin kostautui sitten, että en ollut valmis. Varmaan se. Kyllähän siinä sitten pikkuhiljaa heräsi, kun kävi ekan puolen minuutin jälkeen kontillaan. Sitten tajusi, että matsi on käynnissä, mutta se oli jo vähän melkein myöhässä siinä vaiheessa. Että suurimmat osumat oli annettu, mitä siinä ottelussa oli. Jäikö se paljon kirvelemään sua? No, totta kai häviö aina niin ottaa aivoa. Mutta sitten taas se, mitä siitä opittiin, niin nimenomaan sitä henkistä puolta ja sitä valmistautumista ottelua. Ja sitä pitää olla heti alusta asti hereillä. Ja sitten pääsi mittaamaan, että kaveri on kyllä tällä hetkelläkin tosi kova ja on menestynyt ja voittanut sen jälkeen muutama ottelun kanssa lisää. Ei sitä huonolle hävitty. Revanssi mielessä? No, katsotaan UFC:stä, Bellatorista tai sitten revanssi. Ei viitti ainakaan Venäjälle lähteä uudestaan sitä kaveria vastaan ottaa. Tuosta itse asiassa hyvä kysymys. Varmaan moni katsoja ja myös mä itse mietin, miksi sä oot jo näillä isommilla markkinoilla just UFC:ssä tai Bellatorissa. Kuitenkin sen vakuuttava kaveri, niin tulit sinne Suomeen ja Euroopan piirit alkaa käymään vähän pieneksi jo. No, joo.
tai ei, että kyllähän tässä vielä muutama kova jenkki pitäisi voittaa, että ne tosiaan heräis ja huomais täältä Suomestakin, että se, että paljon ottelee eurooppalaiset keskenään ja suomalaiset keskenään, niin se ei oikein millään tavalla vielä herätä kiinnostusta tuolla isommissa organisaatioissa. Pitää voittaa niitä oikeat ihmisiä oikealla hetkellä, se tuo se paikan. Että jos sä saisit nyt valita, niin kumpi olisi UFC vai Bellator? Kumpi sulla olisi totta kai UFC. Onko sulla niin kuin, kumpi sulla olisi, jos nyt ei niinkin mietitä UFC Bellator, mutta siinä mielessä, että yksittäistä ottelu vai tommonen turnaus, niin kumpi muoto sun mielestä on niin kuin vapaa-ottelijalle parempi? Tai sulle itselle kumpaa sä tykkäisit enemmän? Ei ole suurta merkitystä, että ehkä mä oon ite enemmän yksittäisten otteluiden kannalla. En ole mikään turnausihminen, varsinkaan jos otellaan samana päivänä. Mut sit muuten jos tehdään joku turnausmuotoinen kaavio, niin kyllä mä siihenkin on valmis, koska ne on yksittäisiä otteluita. No, tuosta kysyttiinkin jo, että suomalaiset ehkä tarvitsisi mediassa, että se katsoo. Niin mitä me voitaisiin sitten tehdä sinne, että meitä alettaisiin näkemään? Muuta kuin se, että me tuodaan niitä jenkkejä tänne ja piestään. Olisiko sitten jotain semmoista, että pitäisikö meidän ehkä miettiä näitä promotiopuolen hommia tai managerin hommia vähän paremmin? Miten me saadaan niitä suhteita sinne? Kyllä mä oon sitä mieltä, että Suomessa on niinku ottelijoiden managerit on hoitanut hommansa hyvin, että onhan te mennyt kavereet ulkomaille ottelee, että ei se siitä ole kiinni. Tääkin mitä me nyt tehdään, otetaan haastatteluja tälle, kun näin tuodaan mediaan tavaraa, niin tää on just se, millä se lähtee. Näillä me saadaan sitä näkyvyyttä Suomessa, ihmiset herää tähän lajiin ja sitä kautta. No, kysytäs nyt näin, että onko sulla minkälaisia tällä hetkellä niin kuin haisteluita tonne ulkomaille päin? No on tossa muutamia virityksiä ollut ja katsotaan nyt mitä niistä tulee sitten. Niistä vitti hirveästi puhuu etukäteen, kun kaikki on niin epävarmaa vielä, että mitä tapahtuu. Niin, ettei tarvitse sitä alkaa huudella sitä. Niin. No sitten tämmönen viimeinen kysymys. Mä antaisin sulla nyt tilaisuuden. Ihan ketä vaan vastaan oltava, niin kuka olisi se ottelija, ketä sä haluaisit kohdata? No otellaan nyt sitten viime UFC-illan flyweight-voittaja Phil Harrisia vastaan. Et sitä vastaan kerran aikaisemmin pitänytkin otella, mutta silloin kaveri teki UFC-sopimuksia ja se ottelu meni vissiin sen takia vähän puihin. Sä olisit ihan valmis lähtemään hänen. Joo, sehän on voittanut edellisen ottelun UFC:ssä, niin hän olisi hyvä meritti. Selvä, kiitoksia haastattelusta. Kiitos. Muuta kuin onnea tulevaan. Kiitos.